Tällä sä lunttu vaanit taas saalista. Mun ei ole koskaan tarvinnut vaania ketään. Miehet vain tupsahtelevat syliin. En mä voi mitään luontaiselle vetovoimalleni. Kuule, luontaisesti sinä et ole mitään muuta kuin kiero. Manipuloit sairasta miestä. Mun ei tarvitse kuunnella tuollaista soopaa. Kyllä muuten tarvii. Sä et ole koskaan rakastanut Gunnarin, sä roikut siinä vaan rahan takia. Eikä sus on naista edes puhumaan mun kanssa. Pelkuri! Mä varoitan sua. Mua ei kannata ärsyttää. Myönnä sitten totuus. Gunnar ei halua sua, se haluu minut. Minkä takia se sitten suuteli mun kanssa tänään? No, koska sillä oli muistikatkos. Ja sulla harhakuvitelmia. Miksi ihmeessä Gunnar vaihtaisi rotunaisen tuollaiseen kantturaan? Sä olet Gunnarille pelkkää halpaa viihdettä. Kuule. Ulmuja. Mähän sanoin, ettei mua kannata ärsyttää. Nyt mä en näe enää ikinä Gunnaria. Mikä sääli. Enkä hiljaa. Ja miten meidän Karikin nyt pärjää? Eikö se olisi korkea aika vieroittaa rinnasta? Sitä paitsi ei tämän vaikutus kestä kuin hetken. Ikävä kyllä. Eikö sinua yhtään kaduta? Sä ansaitsit opetuksen. Täs kehtaat. Näpit irti musta tai saa tästä uudestaan. Uskallapas. Uskallapas. Mä haastan sut oikeuteen. Siitä vaan. Mun lakimiehet syö sut elävältä. Sehän nähdään. Mä en tajua, mitä Gunnar näkee sussa. Mä näen harvinaisena rahvaanomaisen ihmisen. No minä en näe mitään. Sun pippurisumutteiden takia. Päästä irti! Kuule, kunhan kaduten sitten sanojas. Minua ei talonmiehen muijat komentelee! Mä luulen, että mä tarvin vielä toisen tällaisen tämän jälkeen, että mä jaksan loppupäivä. Niin sä olisit varmaan mieluummin tekemässä jotain hääsuunnitelmia. No enpä oikeastaan. Harvoin sitä näkee noin innokasta morsianta. Sukulaiset vähän stressaa. Älä sitten kutsu niitä. Ja se mä pelkään, että ne tulee kutsumattakin. Onko nyt kyse sun hurmaavasta anopista? No ei. Oikeastaan Ulla on käyttäytynyt ihan kiitettävästi viime aikoina. Päästä irti senkin narttu! Niin, mitä sä olitkaan sanomassa? No niin, rauhoitutaan sitten. Oi Linda, hyvä kun tulit. Pankaa toi hullu muija putkaa. Ei vaan tuo. Hyvä, rautoihin vaan. Just niin. Lähette laitokselle molemmat. Kauanko tässä pitää oikein odottaa? Mihin sulla on kiire? Ei sua kukaan kaipaa. Vihdoinkin. Mulla on aika manikyyrin, joten voisiko tämän hoitaa nopeasti? Mitäs jos nyt vaan kertoisitte, että mistä tää teidän ujakka alkoi? Gunnarista. Yllätys. Toi roikkuu sen perässä ihan väkisin. Sinä se roikuit mun perässä. Mä yritin päästä karkuun, mutta Ulla kävi kiinni. Ihan vaan yritin näin keskustella rakentavasti. Kävitkö sä hänen kimppuunsa? No, ehkä ihan pikkasen tarrasin. Teillä on ilmeisesti ollut näitä erimielisyyksiä pidempäänkin. No siitä lähtien, kun toi tuli ja rupesi vikittelemään mun miestä. Gunnar on minun mieheni. Mutta
Mä olen valmis unohtamaan tämän välikohtauksen. Juu, samoin minä. Kunhan vaan päästään nopeasti pois täältä. Se on hyvä, että te olette valmiita sopimaan. Mutta ei tätä noin vaan voi painaa villasella. No, totta kai voi. Kummalle sitä kuuluu? Ullalle. Sä siis väität, että tämä sumute on hänen. Näkeehän sen nyt jo kilometrien pään, että kummalla meistä on punaiset silmät. No, sä nyt olet vaan niin kömpelö. Ulla suihkutti vahingossa itseään. Mikä tietysti oli mun onneni. Saakeli valehtelija. Ota ne raudat pois, niin mä näytän vähän, missä mennään. Tuollaista minä olen joutunut sietämään koko päivän. Ei jää epäselväksi, kumpi meistä on syyllinen. On siinäkin anoppi. Etkä sä nyt usko ton juttuja. No, sä oot kyllä kykeneväinen kaikenlaiseen. No en mä nyt sentään itseäni sokeiksi sumuttas. Ihan helposti tuo näytti sujuvan. Mä kysyn nyt viimeisen kerran. Kumpi tämän omistaa? Ja sitten ei kun peremmälle vaan. Mä luulen, että olisi menty kahville. Kaskuneen juhla illalliselle. Osaatteko te nyt käyttäytyä? No mun kanssa ei ole kyllä mitään ongelmaa. Se on toi, joka kulkee sumuttelemassa vieraita ihmisiä. Voisinko mä saada tässä odotellessa yhden kupin kahvia ja voileivän? Kato, kun tää ei ole mikään kestikievari. Juu, ei. Mutta Linda on sentään mun meniä. Siis ainakin melkein. Jaa, no sehän muuttaakin asiaa, niin minäpähän käyn hakemassa ne kahvit. Siis ainakin melkein. Ehkä mä tässä sitten oottelen. Pääsen kotiin iltapalalle. Teidän seuraava ateria on aamiainen. Tarkoittiko se, että... Meille tulee ikimuistoinen yö. Kun tilauksesta. Miten niin? Sain just hommat tehtyä. Nyt mä voisin vähän duunata sua. Kun mä en nyt tullut sen takia. Jaha. Kriisiä pukkaa. Ei enää. Anna mä arvaa. Tää liittyy sukulaisiin. Mites jos vaan haistatetaan kaikille ja karataan naimisiin? Tää ei nyt varsinaisesti liity häihin. Mut yhteen tiettyyn sukulaiseen kyllä. Mitä mutsi nyt on tehnyt? Linnan olisi pitänyt sulkea sinut tänne, eikä minua. Varsinaisen miniä sä oletkin saanut itsellesi. Kuule, älä sinä Lindaa mollaa. Linda on hyvä poliisi ja upea nainen. Onhan se tietysti todellinen löytö, kun sitä sun poikaas ajattelee. Se on varmaan toi sun hurmaava luonteesi, johon Gunnar sussa ihastui. Onneksi meidän Kari tulee kohta hakea mut pois täältä. Pääsen kauemmaksi sinusta ja sun pipprisuutteestas. Ja kaikista muusta myrkyistä, mitkä sä oot varannut mun kohdalla. Hyvä luoja. Ei kai toi jo. – 20 vuotta kypsytettyä konjakkia. Suoraan tuottajalta. Ota! Ole hiljaa. Tai vain toinen meistä poistuu täältä elävänä. Kari kulta! Mä tiesin, että on vaan ajan kysymys, kun sä tulet hakemaan äitis pois täältä. Onko se mennyt järjeltäs? Tää
ei ole minun syy. Se on Mä en toi. halua kuulla sanakaan, mitä toi teki, mitä sä teit ja mitä sitten tapahtuu. Saat viettää yöstä täällä, niin ehkä sä sitten opit käyttäytymään. Että sä nyt voi äitiäsi jättää tänne putkaan virumaan. No kyllä voin. Täällä on olot niinku jossain keskitysleirissä. Linda. Sori, tää on kokonaan Karin päätös. Että ei sit muuta kuin hyvää yötä vaan. Molemmille. Eikä sitten sanaakaan. Huomenta, rouvat. Näyttää uni maistuva. Valitettavasti teidän on nyt aika poistua. Saadaanko me nyt mennä? Vihdoin. Mä soitan heti pupun hakemaan mut pois täältä. Missä mun puhelin on? Kari. Mun täytyy löytää Kari. Eikö sulla ole muuta mielessä kuin se sun hulttios? Meidän Kari on hieno mies. Niin hieno, että jätti sut tänne. Taisi vähän niin kuin ansaita se.